Se on moro. Morjesta kaikille. Sori, tuolla vähän pesukone pauhaa taustalla, nyt saattaa kuulua vähän mölyä. Mutta nyt on klantsesti valmiudessa. Saatiin se täyteen vissiin tänä aamuna. Itse en päässyt ihailemaan sitä vielä. Enpä suosallistu siihen hankkimiseen tänään ollenkaan. Mutta se on nyt siinä. Katselin nyt chattia, niin siinä on moni sanon legendaryä klaanista. On sieltä tullut mineria, logia ja mineria toisen kerran ja ties mitä muuta. Niin nyt meikäläinen avaa sitä ja toivotaan legendäryä. Se oli tosi hieno, kun sais. Tumslele kanssa avaa Clanchestin videolle. Ja Tumslele myös meinas täältä jotakin ostella. En tiedä vielä mitä, mutta jotakin täältä ostaa ja mä en niitä ota tähän ollenkaan. Avaan nämä Free Chestit ja nämä tästä. Ja Clanchesti. Katsotaan, Free Chesti lähtee siitä. Goldi. Gemit, Fireball ja Skeletonit. Okei, toinen. Boldi, Knightteja ja Bombtoveri. Silveri. Sieltä tulee Goldit. Visardi yksi kappale ja Royal Giantti. Okei, Goldi lähtee siitä. 200 Goldia. Elite Barbei. Ice Spirittei, Fire Spirittei ja Wizardei lisää. Hyvä, hyvä. Magical Chesti, mä ajattelin, että pitäisiköhän sekin vetää tähän samaan syssyyn sitten. Se on tuolla turhan pitkä jo istuskelu, niin otetaanpa Magical Chesti, saadaan vähän epikkejä tähän lisää videolle. Siitä lähtee Magical Chesti. Goldit, Barbaareja, hyvä. Kannoneita, Skeletonia, Goblineita, Ice Spirittiä, Valkyriet, kohta 200 täynnä, level 8. Sitten vielä epikkeitä, Baby Dragonit maistuis, 6 levelin lähestyy, niin otetaan sitä pitchejä ja 4 kappaletta. Hyvä, hyvä. Epikkeitä on nyt aukastu. Sitten Clanchesti, tää on mikä duuni oli tän hommaamisessa. Täältä varmaan näkyy. Meillä Häyhän Simo otti 300 crownia, teki huiman puhteen tän homma eteen. Siellä patisti muita ja itse 143. Ihan ok, mutta Häyhän Simo oli kyllä jo kova, erittäin kova mättäjä. Okei, avataan. Clanchest opening. 4 päivän chesti siis. Ei mennyt viikkoa. NYT nyt. Wow. Goldia tulee joku Super Magical Chestistä. 3 000. Giantei, hyvä. RGtä. En tarvi, mutta voi sitten donettaa pois näitä. Hyvä. Skelejä. Minioneita. Kannonia 100 kappaletta melkein. Oho, 2 musketeeria. Kohta level 8, hyvä. 165 barbaaria. Nyt kun saisi epikkejä sen 5 kappaletta, saisi legendary, mutta katsotaan. Nyt on vähän huono epäilys, että ei tule legendary ollenkaan, mutta katsotaan. 25 tombstonea. Legendary ei saada, mutta mikä tulee epikkeinä? Onko Baby Dragoni? Giant Skeleton. Nyt on kyllä helpokatti ihan pettynyt. Muut saa legendaryä, minä en. No, 2 viikon päästä uudestaan. Tai oikeastaan viikon päästä. Viikon päästä maanantaina. Uuden Clanchestin kimppuun. Toivotaan, että Tumslele saa sieltä sitten legendarit napsastua. Se on varmaan meikäläisen pakko hommata nämä sitten. Otetaan toi Super Magicali value Holiday Offer, otetaan tiistaina. Tehdään näin. Nähdään tiistaina sen kimpussa. Huomenna Electrovisual Challenge, teen siitä videon. Mut nyt jännittämään Tumslele avausta. Se on moi.